Robotit tekevät jo muutamassa vuodessa arviolta puolet talous- ja henkilöstöhallinnon rutiinitöistä. Ne esimerkiksi maksavat laskuja ja keskustelevat pian myös asiakkaiden kanssa. Osa roboteille siirtyvistä työpaikoista korvautuu vaativimmilla asiantuntijatehtävillä. Laskujen tarkastus ja palkkojen maksaminen ovat vielä pitkälle käsityötä, mutta valtava murros on menossa. Automatisointi, ohjelmistorobotiikka ja tekoäly tulee muuttamaan aika paljon sitä tekemistä, vie suuren osan siitä rutiinitekemisestä, mitä tällä hetkellä tehdään. Valtion talous- ja henkilöstöhallinnon palvelukeskus Palkeet on ottanut jo robotit käyttöön, ja se näkyy käsityön vähentymisenä. No se tulee olemaan aika huikea, että varmaan just ihan noin hiasta ravistaisi, niin ainakin puolet siitä poistuu. Missä ajassa? Muutamassa vuodessa. Palkeissa vuoden loppuun mennessä puurtaa jo parikymmentä robottia, mutta missä hommissa? No pääosin yksinkertaiset ja tylsät rutiininomaiset työt, että henkilölle jäisi aikaa vähän mielenkiintoisempiin kehittämistehtäviin ja asiakaspalvelutehtäviin. Toistaiseksi taloushallinnon robotit tarkastavat palkkojen ja ostolaskujen tietoja. Pian Palkeiden robotti maksaa oikeasti myös virkamiesten palkkoja. Todennäköisesti parisen vuotta, ehkä jo ensi vuonna aloitellaan. Palkeissa henkilöstö on ollut mukana suunnittelussa. Robotismin kehitystyöhön on myös kiinnostusta. Pikkuhiljaa on tullut enemmän niin kuin henkilöstöltä kehitysideoita, että robottia voisi käyttää tähän tai tähän. Ja tulevaisuudessa, jos robotti voisi itsekin päätellä jotakin, niin ehdottomasti haluan olla siinä mukana. Myös tekoälyn käyttöönotto laajenee. Asiakasta palvelee esimerkiksi puherobotti. No se on ainakin looginen ja se on väsymätön ja se jaksaa työskennellä ja räksuttaa ihan vuorokauden ympäriin se. Mutta ehkä se ei ole sitten ihan niin empaattinen kuin se virkamies siinä asiakaspalvelutilanteessa parhaimmillaan on.